Joo. Tässä se lähtee video lentsun jälkeisistä kaadoista. Elikkä tässä on eka nyt sitten tällainen meikäläisen sahaama keikka. Elikkä tuossa oltiin jo silloin tämän opiskelijan kanssa puunkaadossa, mutta siellähän mien oikeastaan itse joutunut kauheasti sahaa ja tunkkia heiluttelee, että siellä oli enemmänkin tämmöistä konsultointihommaa, ja nyt tässä sitten otettiin tämmöinen kokeeksi, tämmöinen pienimuotoinen, olikohan tässä nyt 5 puuta. Eiku 1, 2, 3, 4, 5, 6 puuta. Kuuden puun kaatohomma, ja oli kyseessä pelkästään kaatopalvelu. Ja tässä kohteessa isäntä teki, ai kun sille jäi köysi kiinni, no niin. Niin isäntä teki sitten tässä kohteessa sen loppusiivouksen itse, eli pätki nämä polttopuiksi sitten ja siivosi tontin. Eli tässä oli onneksi pelkkä kaato. Ja kyseessähän on 592 XPG. Sitä on joku kysynyt, mikä se G on, ja se on lämpökahvamalli. Eli tämähän oli Suomeen tämä isompi saha, tuli pelkästään lämpökahvallisena mallina. Sinne lähti ensimmäinen puu, ja siinä ei oikeastaan mitään ihmeempää ollut. Se oli vähän jo kaatosuuntaan nähden kallellaan, ja oikeinkin helppo kaataa. Mutta tämä toinen veitikka nyt olikin sitten hankalampi, kun siinä olikin aika paljon tuo oksapaino justiinsa tuonne noin 180 astetta vikasuuntaan. Ja se ei tietysti ollut saanut kaatua tuonne pihalle päin, eikä sitten tänne sivulle päin, tänne oikealle, koska siellä on talo. Ja tähän piti sitten pistää taljaveto. Eli en kehannut käydä pelkästään tunkilla tätä puuta työntämään, koska siinä oli tuo niin nopeasti sitten hämää, ja siinä onkin sitten isompi se momentti, mitä sitä äkkiseltään kuvitteliskaan. Kun siinä on tuo, jos se on vähänkään kallellaan se puu, ja sitten siinä on vielä oksapainoa, niin siinä tulee tosi nopeasti sitten sitä painetta. Mutta otin tähän tunkin, ja sitten tuon taljavedon. Ja niin kuin tuostakin nyt näkyy, niin se lähtee kallistumaan tänne, tämä toinen latva tästä puusta, niin tänne just vikasuuntaan. Ja kyllä hengästytti. En muista, milloin olisi tälleen, kun otti tuon sahan käteen, niin kyllä tuntuu, että ei ole kyllä ihan vielä lentsu lähtenyt pois. Tai on tavallaan taiteen tauti lähtenyt pois, mutta tuntemukset on vielä sellaista, että hien nosti tosi nopeasti pintaan ja sitten ei vaan niinku jaksa tehdä. Tuntuu, että se lihasvoimakin on sellainen, että ei vaan jaksa tunkkia kunnolla niinku työntää. Noin, siellä on nyt hyvä veto ja tunkki vielä työntämässä. Ja nyt ei muuta kuin sitten vielä pikkusen tiukkaamaan sitä taljaa, niin eiköhän se siitä kaadu. Kuunnellaanpas, minkälaista työn ääntä sieltä oikein maastosta tulee.
Noin se sieltä pötkähti ja niin kuin sinne nyt kuulukin jo, niin tota, kyllä tuo hengityskin sinne vähän yli minuutin niin taljaa tiukkasi ja se tuntui kyllä 5 minuutilta tuo aika, että kyllä se niin jotenkin kävi henkeen ja tuntui, että hapotti jalkojakin, kun siinä vähän tolleen kyykyssä olin. Voi hitsi, mutta sellaista se on. Jostain se on hiljalleen aloiteltava ja tota, tää oli nyt sillensä sopiva keikka tähän tota, testiin, että mitenkä se elimistö sieltä on palautunut. Sitten lähtee, tässä oli 2 tota, haapaa ja tota, nämä oli kyllä pitkiä puita ja ei sillä tavalla ihan kauhean hankala itse asiassa tämäkään kaato oo. Että tässä nyt on, tietysti vähän tuo on kalteva tuo maasto, että sinne nyt pikkasen joutuu tältä puolelta ottaa, että sai tuota alempaa. Olisi voinut jopa jättää vähän pitempään kantoon. Pikkusen oli ehkä kallellaan tuonne kaantosuuntaan nähden. Että se oli, kun tuossa on nyt 2 puuta kasvanut tuolleen lähekkäin, niin tota, se, tämä nyt oli ehkä hivenen kallistunut tuonne nyt kaadettavaan suuntaan. Mutta silti otin siihen tunkin, koska se tuntuu, että tuo haapa jotenkin on välillä vähän huono lähtemään. Oikeallahan siinä näkyy tuommoista aitausta, ja tietenkin ei tuo nyt ihan älyttömän iso ollut tuo kulma sitten loppujen lopuksi, mihin se piti saada sattumaan, ettei mene tuonne kiskoille. Tuolla näkyy vasemmalla puolella menee tuo junakiskot, ja oikealla puolella sitten tuo aitaus. Niin se piti saada nyt siihen väliin sattumaan, mutta tässä nyt ei oikeastaan ihan ihmeempää kyllä. Sen kun tekee kaatoloven vaan oikeaan suuntaan ja himppusen tunkista työntöä ja saa, niin sinnehän se sitten pitäisi kellahtaa. Tässä näkyy nyt hyvin tämä, että joku kysyy, että miksi sahat aina tuolta toiselta puolelta, niin nyt kun on, sahataan tältä puun vasemmalta puolelta, niin on paljon hankalampi lähteä tuota tunkkia käyttämään, koska tuo kampi on tuolla oikealla. Mutta nyt taas tästä en pystynyt oikealta puolelta sahaamaan, kun aloitin tuon sahauksen liian alhaalta, niin sitten ei olisi pystynyt tuolta kunnolla työntävällä ketjulla sahaamaan, koska se ottaa kiinni tuolta yläpuolelta tuo maa nimittäin. Niin piti sitten sahata tältä puolelta. Mutta sinnehän se sekki kuitenkin lähtee kampiamaan. Noin. Eikä ollut vielä pahemmin laho siinä haavassa. Joo, sitten piti katsoa tuolle toiselle haavalle sitten tuo kaatosuunta ja sehän oli sitten taas kallellaan vastaavasti toiseen suuntaan, koska siinä on nyt 2 puuta ollut hyvin lähekkäin, niin se oli kammennut tänne toiseen suuntaan ja tota, no täältä piti sitten ottaa 1 puu eestä pois. Eli en lähtenyt kaatamaan sitä nyt tuosta ennen kuin tästä sai yhden puun eestä pois, niin silloin siihen saa hyvin sitä tilaa. Ja tota, tossa on ollutkin puhetta joidenkin asiakkaiden kanssa ja sitten on tullut kyselyjä tuolta kommenteista niin tuolta täältä tuben puolelta, että sulla on hyviä vinkkejä ja tällä tavalla pystyy kaatamaan ja bla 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 bla. Mutta tota, niin muistakaa se, että jokainen puu, mitä näilläkin videoilla kaadetaan, niin on niin kuin uniikkipuita. Eli siinä pitää ottaa monta asiaa huomioon, mikä siinä on sitten se todellinen se kaatomenetelmä ja miten siinä kaadetaan. Että se älkää tehkö samalla tavalla kuin näissä videoissa, koska se ei välttämättä välity, että miksi siinä on tehty näin. Joskus se joutuu ottamaan sen vedon vinosta, tunkin työnnön joutuu ottamaan vinosta sinne kaatosuuntaan nähden, ja se ei välttämättä aina välity tähän videoon. Jotenka sen takia aina jokainen puu, mitä kaadetaan, niin se pitää hyvin siellä katsoa sillä kohteella, että mikä siinä on se kaatomenetelmä ja miten sen sitten toteutetaan. Joo, se lähtee sinne. Ja kuunnellaanpas sieltä maastosta nyt vähän sen sahamiehen juttu ja mitä se oikein sillä höpötti. Mitähän se tuo keino? Joo, se on tota... Se olisi hyvä, jos sille ei kävisi mitään. Minkä puun tielle se lähinnä on? Tämän jo. No tämän jo. Mutta tota, jos me sitten koitan laittaa tohon
tuon tammen päälle, niin... Niin ei se sit pitäis kyllä. Se on vähän niinku otettava kyllä tota keinun jalakoja kohen, mutta... Latvukset yltää hyvin. Niin, tai sitten toinen vaihto tänne, mutta sit se on nää puut saattaa tästä mennä poikki ja ne kaatua tonne. No mahdollisuus siinä on, että niistä joku oksa ottaa sinne keinuun. Ei, sitä ei voi välttää. Tai ainoa, että silloin jos ei halua yhtään, niin sit se on vaan esittävä ton. No, jos me se riski otetaan, että joku oksa ottaa ja oksa antaa enemmän. Niin siis ei se, nyt kun toi on suojapuuna tossa, niin vähän, enemmänhän se ohjaa sitä tänne päin sitten. Niin. Laitetaan se sit siihen. Huomaa kyllä, että ei jaksa vielä tehdä. Niin, flunssan jäljiltä. Täh? Flunssan jäljiltä. Niin, ihan semmonen vetämätön olo. Tuo heiluu sinne edes. Minä ajattelin, että nämä olis pahastikin lahoja, mutta en mä... Ei nää oo. No niin, otetaan tähän sitten. Noin, siellä löydettiin nyt yhteinen sävel sitten tuolle, että mihinkä suuntaan se puu loppuu, jos kaadetaan. Ja tota, niinhän sitä tehdään yleensä, kun sitten tota, niin se maksava asiakas haluaa. Ja tässä tilanteessa se nyt haluttiin tuohon. Ja tota, siellä nyt oli tuo keinu. Ja sitten toisella puolella, sitä ei voinut ihan kauheasti ottaa tuonne vasemmalle, koska sitten siellä on tuo talo ees. Ja eihän se ole kiva, jos se ottaa tuohon talon kattoonkaan kiinni, kun tuo on kuitenkin pitkä puu ja sitten paksut isot oksat, niin ei mielellään kokeile sitä katonkulman kestävyyttä. Jotenka se piti ottaa nyt silleen, kutaa kuitenkin tämäkin puu nyt sitten millille, että se menee siihen oikeaan kohtaan. Se oli hyvä nyt tässä, että tota, keli oli hyvä. Eli tuulihan oli käytännössä ihan olematon, että hyvin tyynessä kelissä sai kaataa. Ja tota, niin se helpottaa kyllä tätä tosi paljon. Eli nyt kun ei ole minkäännäköistä puuskaa vielä tuossa aamupäivän aikaa, niin oli oikeinkin hyvä. Mutta katsotaanpas, lähteekö se sinne menemään. Oo, menihän se. Menikö se hyvin? No ihan loistavasti. Noni. Tässä olisi jo hyvä tehdä nyt. Mitä? Hyvä tehdä tässä. On, siis on ihan, tää on parempaa tää on kuin mitä minä ajattelin. Mä mietin, että juhannus on kesä on pitkällä ennen kuin minä osaan. Ei, tässä on hyvä hangen päällä tehdä. Pitäisikö se tämä laittaa tonne mehtään päin? Se on niinku vähän kuin nää oksapainokin on täällä päin. Se on aikamoinen vääntäminen taas sitä tonne pihalle. Mielellään aina niinku luontaisiin kaatumasuuntaan. Melkein kaikki oksa on niinku tälle. Ei, sinä teet sen itse sen päätöksen. Jos sinä pitää sinne vettä kaataa, niin kaadetaan. Mitäs tuolla on? Tuoks toi joku maja vai? On tuollainen lasti. Sehän ei jotain voi hyvä nähdä jotenkin. Joo, näin ei sitten melkein ikinä mennä sahaamaan. Tuolta yläpuolelta. Siinä voi käydä tosi huonosti. Joo, sitä piti ottaa muutama oksa pois, että se nyt tuolla yltää mennä tuosta keinun yli. Ja sitten tästä piti ottaa, sahata näitä pois, että tota, nyt kun tuo lähtee tuo puu kaatumaan, niin nämä jo kaadetun puun oksat sitten lävähä tuolta. Anna niin sanotusti selkää tuolle sahajätkälle. No ehkä se tekisi välillä ihan hyvää antaa piiskaa. Mutta otetaan ne nyt sieltä pois, että ne ei sitten vaan tule sieltä niskaan. Joo, se on äkkiseltään, kun lähdetään tuommoista tuollaista tota, johonkin suuntaan kallella olevaa puuta vänkäämään, pakottamaan niin sanotusti sitä toiseen suuntaan, niin se saattaa joskus olla työläs homma. Kun se tuntuu, että nyt vaikka tämä nyt oli vähän kallellaan tonne kaatosuuntaan, niin siltikäs se ei meinannut oikein kunnolla lähteä. Tässä on tota 28 laippa tässä sahassa, että sit voi niinku siihen suhteuttaa aina kun kahtoo näitä, että mitenkä paksu mikäkin puu on. Et monesti näyttää, että ei oo, on hyvinkin pieni puu, mutta sit taas jos on pitkä laippa, niin se videossa sitten helposti hämää.
Eli tulee semmoinen illuusio sitten, että se, mikä se onkaan se puun todellinen paksuus. Noin, nyt alkaa olemaan tunkki mukavasti työnnöllään ja... Pikkusen lisää sitten ja... No tääkin on kyllä jännä, että siinä on oksapainoa tuolla ja pikkasen kallellaan, niin ei se vaan niin helpolla sitten halua kuitenkaan lähteä sinne. Että olisi siinä ollut vänkääminen tuolta tonne pihan puolelle, jos sitä olisi koettanut kaataa. Ja sitten kun tuntui oikeasti tossakin, että vitsi kun ei vaan niinku piisaa papu, että en tiedä mihin se on voima hävinnyt muutamassa päivässä, kun tuossa on viikon köhi, niin ei vaan tuntuu, että ei jaksa vääntää, ei millään. Onneksi on nyt alkaa jo olemaan sillä tavalla nyt vähän palautunut, että jaksaa jo sentään tunkkiakin tuolla metässä kantaa, vaikka nyt uutta lunta tulikin. Kyllä, hei, tää alkaa olemaan tää video hyvinkin ehtoo puolella ja minä kiittelen kovasti katselusta, pistäkää kanava tilaukseen ja sitä kommenttia tulemaan, niin mie sitten niihin vastailen. Kahtokee video loppuun asti, sillä tulee vielä muutamat kommentit tuolta itse maastosta, niin kuunnelkee ne tähän päälle. Noin, se meni sinne ja minä sanon kiitos ja näkemiin. Säily majakin ehjänä. No niin. Kahan tämä sattuu siihen. Minä tiedän kyllä. Joo, ei tässä ole työtä ja sitten... Se on näin. Ensi talvena sitä ollaan taas tyytyväisiä kun... Kyllä. Näin se on. Hoho, on kyllä mahtava keli, kun ei oikeastaan tuule ensinkään. Sattu tähän hommaan taas niinku huippu. Eilen olisi ollut kyllä, ei sitä tullut mitään taas. Oliko sinne kova? No oli. Ihan hillittömiä ne puu. Niin se oli just niin huono ladullakin. Joo, siis niin kauheita puuskia, että... Ei ole mitään.